Okei, eli tämän pelin nimi on... Mä ajattelin, että eikö tässä oikeesti ole ääniä, mutta tämän pelin nimi on Raduza. Eli mut on niin sanotusti kidnappattu jonnekin vankilaan, missä tiedemies tekee tieteellisiä kokeita vangeilla. Ja mun pitää paeta sieltä. Le Dudis, eli toisin sanoen... Mä en halua saada ruiskua, mikä saattaa muuttaa mut joksikin hiireksi tyylillä. Onko toi minä? I don't know. Täällä on monta vankia. Eräi, siinä on sitten se tiedemies. Prison on ensimmäinen ja meidät päästettiin ulos täältä. Go! Okei, okay, go go go! Tämä on tosiaan Act 1. Eli siellä ei mennään possujunassa. Ja siinä me ollaan sitten... Miksi tuo on rottia tuo yläpuolella? Eli hän pisti jonkun... Näis, hän kuoli siitä! Mikäs sulle tuli? Iuu! Okei, okay, hänen päänsä karkasi. No, hän pääsi ehkä vapauteen. Entä sinä? Kolmonen? Okei, okay, kolmosesta tuli hirviö rotta, joka... Wow! Oh mä ajattelin, että tuli oikeesti... Mut eikö sen pitäisi olla nyt hyvä omillensa, kun miettii niinku... Kaikella järjellä? Koska kelakkaa nyt sitä, että sieltä tuli mutaatio, joten nythän se pitäisi auttaa meitä kaikki pakoon. Tai jotain. Vai pitääks... Joo. Eli toi... hän pääsi vapauteen. Entä nämä muut? Oh-oh. Nyt meidän pitää tehdä jotain. Okei, me mennään kaappiin piiloon. Minäkin menen kaappiin. Muka ei kuullut, kun kaapin ovet auki. No. Miks sä tapat omias? Toivottavasti se nyt avaa sen väärä. Älä nyt taas. Okei, nyt se lähti ton pään perään. Nice! Eli minä olen tämä hemmo. Minun pitää juosta kavereideni perässä! Ja katsoa, mitä he tekevät! Ja... Okei, rotta on tuolla. Joo. Hän meni sinne. No, meidän pitää mennä sitten tonne alas. Vai? Nythän voi olla missä tahansa. Ah! Alien Isolation vipat alkavat. Ei me tarvita joku koodi. Joo, me mennään tonne reikään. Nice. Okei, se onkin vaan tommonen. Hei, saanko minäkin nyt tulla myös? Minäkin haluan mukaan. Odottakaa minua. Miten? Okei. Homma jatkuu, babies. Mitä me nyt tehdään? Potkastaa hänet alas vai? Jaa. No, kyllähän se noinkin... Mit? Eiks toi oo vähän näästi? Lopeta sen polttaminen. Heitä se... Mä en halua pelata ukolla, joka tykkää tupakasta noin paljon. Noin, nami. Mennäänpäs. Jaha. Jaa, näin pitää tehdä. Oisit game heti sanonut mulle, että näin pitää tehdä. Sinun ei tarvitse näyttää, mitä noi muut hyppii niin nätisti ja näyttää mulle tuki, mitä minä osaan kyllä. Noni. Ei täällä näiden. Mä en tiedä. Ehkä mä... Mä pelastan teet kaikki. Ai okei. Okay. Miksi mä en voi pelastaa näitä muita, koska... Anteeksi, mitä? Minne... Siis pitäisi tässä olla sairaan nopea ja värikäs vai? Mitä? Teidän pitäisi olla täällä. Okei. Okay. Mä... Siis minä? Okei. Okay. Kiva. Mun pitää tietenkin mennä perään. En mä ois tahtonut mennä perään. Ai minä pääsin perään. Mä luulin, että näin pää... Hei, mikä tää on? Miks mun... Oho, näittekö ton? Mä slaidasin. Anteeksi, mitä? Minne me ollaan menossa? Ehkä vaan jätetään ne kaverit sinne ja todetaan, että haastalla vista babies, mä pääsin vapauteen. Miks mä haluaisin mennä enää takas sinne? Niinku millään järjellä. Kuka nyt ei haluaisi tällaisessa mömmövedessä uida ja pelätä, että toi kippo kaatuu ja sit me mutantoidutaan vielä enemmän.
Okei, aha. Okei, mitäs meidän pitää... Mitä? Miks mä? Anteeks, mitä? Okei. Eikö se kuol... Oho. Siis mitä mun pitää tehdä? Siis pitäis mun uida pakoon? Häh? Siis mä luulen, että mun pitäis... Siis mun pitää ilmeisesti uida pakoon. Tai jotain. Mitä outoa. I don't know. Mä veikkaan, että mun pitää uida pakoon, kai. I don't like that. Toi rotta ärsyttää mua tosi paljon. Tätä tiedäkään, miten paljon se triggeröi mua. Siis eiks mun pitänyt hakea se kahva? Miks mä oon nyt taas menossa takaisin tänne? Oh my god. Oh no, totta se talleen sit. Eikä, en mä jaksa uudelleen täältä asti. Come on. No voinko mä nyt mennä sitten täältä takaisin? Nyt kun me spawnautettiin se tonne. Ja nytkö... Okei, mä luulin, että tää olisi toisella tavalla, mutta se ei ollutkaan toisella tavalla. Ilmeisesti mä saan hakea sen vivun kaikessa rauhas nyt. Sen mä haluaisin vaan tietää, että minkä takia toi rotta oli tällä puolella. Miten se oli tullut tolle toiseen puolelle? Mun piti meloa. Miten se pääsi vaan kävelleen talon? Niin joo, se meni niin... No. Mut ei siinäkään ole mitään järkeä. Joo, ilmastointikanavat, mut makes no sense. Ei nyt. Kun mä meen tänne, mä lyön vetoa, niin mun kaverini on teurastettu. Lyödään vetoa. He eivät ole enää elossa. Nyt kun mä meen tänne, niin se rotta on mennyt ja syönyt heidät. Sanokaa mun sanoneeni. Heitä ei ole enää. Häh? Hei, olivat vielä elossa. Okei. Avataan ovi ja let's studios. Siis pitäis nää kaikki kääntää. Kyllä on omituinen lukkosysteemi. Anteeksi, niin taas on joku typerä pusle, voi räkää. Okei, please, älä enää... Anteeksi, mitä? Oho. Okei, tämä pus... No joo, oli outo pusle. Miks et sä varoittanut, että se rotta on täällä rakennuksessa taas? No, I don't know. Kai me sitten vaan kerrota. No, tässä on joku kili, ja sitten täällä on tota... miksi mun pitää mennä ekana? Me ei päästä sekurityötä, me mennään kai tänne. Come, come! No niin, mikäs nyt se rotta tulee, vai? mä säikähdin. Oh no! Stop now! Nouse ylös ja menepä kiltisti sekurityruumiin. Oh no. Oh no. Meistä jäi yksi kiinni. Me pitää pelastaa hänet. He saivat kutosen. Mitä nyt? Meidän pitää jatkaa matkaa ja karata tää. Jaha, te hylkäsitte hänet. Tää ovi on erilainen verrattuna muihin. Jep, siinä on tällaiset kädet, jotka menee näin. Okei. Niin, no siltä se näyttääkin. Meidän pitää kerätä jotain. Eli nyt me hajaannutaan. Eli mä autan tuon tyypin tonne ylös, ja sitten me hajaannutaan ja sanotaan hasta la vista. Hän menee etsimään jotain, mä menen etsimään jotain. Tästä tulee jotenkin pusletteluä ton mun kaverin kanssa. Ja samalla rotan kanssa pelleilyä. Miksi sulla on noin lyhyt reitti ja mulla on näin mahdottoman pitkä reitti? Tämä on epäreilua. No, minä ryömin täällä tunneli. Tuh, älä säikyttele mua. Oh my god, dude. Kiva, mikäs täällä? Eli mitenkäs täällä? Miksi mulla pitää olla tämmösiä? Mitä? Ui. Miksi mun kaverireitti on paljon? No sä et hypänny! Ei, miksi sä et hypänny? Toi näytti kivulialta. Oh my god! Mitä täällä on? Mitä? Mitä? Mä menin lattian läpi! Toi on huijausta! Okei, mun pitää ilmeisesti jukea. Miksi teleportasit sinne alle? Oh my god!
Oh my god. Oh my god. Eikä. Nyt se tallesi sentään. Oh, miten tosta pääsee? Miten tosta muka pääsee? Okei. Jaappa, paljon myöhään. Mitä täällä on? Täällä on ihan varmana. Niin mitä? Mitä? Aha. Siis mitä ei tein tallentanut? Vai pitääks mun vaan olla sairaan nopee? Ja slaida. Eikä se pääse sieltä niinku pois? Okei. Kop. Kuka siellä? Sori. Mä en oo sillä tuulella, että mä avasin ovea sulle, stupido. Koputa vaan tahtia mulle. Hän tahdittaa... Ei. My god! Mä melkein jäin alle. No niin. Voitko tallentaa? Voitko opetella tallentamaan, typerä peli? Niin miten syvälle tohon pitää mennä? Mä pääsin sen, mutta jos mä kuolen, niin kaikki alkaa alusta. Okei. Jos nyt kuolema koittaa. Aha. Mä pääsin sen kauheen kohan. Siis oikeesti mä vedin jo kunnon raket tossa. Mikä tuolla on? Niin se on se pää. Mä vedin jo kauheet raket tossa yhdessä vaiheessa. Mä myös jo tähän rakekuitin, koska mä rupesin niin triggeröimään. Mut miksi toi pää oli tuolla? Hei dude, miksi pää oli tuolla? Onks sä kave? Miksi sä et nousi ylös? No niin, mä sain tämänkin tähän tämän rotta-jutun, joten ledudis. Let's go outta here. Tämä paikka haisee. Toi typerä ajoituskohta. Mitä? Juu! Ne aikoo eksekutee siksin. Oh no! Ai nyt sä aiot pelastaa hänet. Eikä sä oot silleen, että lähetään ja jätetään hänet tänne. Mutta miten me pelastetaan se? Joo, okei, me tarvitaan kortti. No mistä me kortiksi muututaan? No mitä? Tonne kun sä haluut mennä? Okei. Eli minä nähtävästi menen tuonne tunneliin. How nice is that? No täällä tunnelissa. Joo, laskeudu alas. Mä voin jostain kumman syystä vetää tätä. Mä en vielä tiedä miksi mä voin vetää sitä. Okei, tuon takia mä voin vetää sitä, okei. Okei, me mentiin tänne, joo. No kyllä mä tiesin sen koko ajan. Nyt mun pitää ilmeisesti mennä tuon selän taakse ja Voi tyhmä. Okei, mä menin, tänne ei pääse. Okei, se olikin näin easy. Joo. Mä autan sut pois tästä, mutta osaisitko sä sanoa, kumpi vipu näistä on niinku pelastus? Okei, hänellä ei ole mitään ideaa, joten mä haluan veikata, että tässä pelissä on juju. Se on punainen. Mähän sanoin. Nyt häivytään täältä. Jaha, hän lähti pinkoin pakoon. Odota nyt minua. Entä meidän kaveri? Onkohan vielä alright? Onkohan vielä alive? Ja hän on vielä elossa. Good. Let's do it! Mitä? Tuutteks te? No niin, hyvä, he tulivat. Mä oon huolestunut, että mä jään yksin tänne. No niin, come with me, my Fredos. Ilman käsirautoja tietenkin olisi helpompaa, mutta mä en oo vielä löytänyt mitään kutteja. Aha. Pitäis mun sutkin nirhata vai? Okei. Okay. Hän katsoi jalkapalloa, ilmeisesti eilistä matsia. Kattokaas, me saadaan nyt hampaat vapaaksi, kädet vapaaksi. Noniin, perfecto, me ollaan vapaita. Ei toisella puolella, niin jonkun pitää mennä ylös. Okei, eli minä olen se, joka menee ylös. Hönnäisistä, että miksei se pää voi tehdä yhteistyötä meidän kanssa? Siis anteeksi, mitä? Se avasi väärän oven. Mitäs me nyt tehdään? Oh no!
No niin, nyt noiden pitää paeta, mun pitää paeta. Kiitos, että tallensit. Oh my god! Älä naura, aha. Mitä? Ai se, oh! Eli oikeesti tää rotta ei tuu mun perään sinne ylös vai? Jääksä vaan nauraan siihen? Okei, se tulikin mun perässä. Älkää aliarvioika rottaa, koska rotta. Oh my god. Mä taidan jäädä. Aha, okei. Hän... Hyppää! Mitä? Siis mitä, mä en pääse tosta... Jaha. Ilmeisesti siis minä yliarvioin tämän pelin jotenkin. Mitä? Aha. Ei tässä on vielä tällainenkin vaihe, missä on pitää... Oh my. I don't like this. Hyppää sinä sänkeen epäselli! Tää peli on just semmonen, joka ärsyttää ja triggeröivä sika paljon, kun se ei osaa tehdä checkpointteja! Siis oikeesti mä en pääse noista piikeistä enää yli. Oh my god! Okay. Voi hyvää pyllynpäivää, se ei hypänny! Okei, mä en siis tiedä mitä tässä pitää tehdä. Okei, siis mistä minä voin tietää ton liikesarjoja? Eli se on tämä. Sitten mä pysähdyn tuohon. Mä menen tähän. Okei. Run for it! Joo, sinä uit. Hyvä. Jos tää jatkuu, niin toivottavasti tähän tulee checkpointti. Aha! Okei. Nooni. Anteeksi mitä, mä en painanut nappia. Täältä asti! Joo, hyvä. Et pääse. Kop, kop. Kuka siellä? No ei kuulu sulle, typerä. Niin mikä? Mikä tuo on? Täällä on tapahtunut jotain mutaatiohirviöitä ja kiitos, että pelasit demon. Joo, mä tiedän, että sä kuolit paljon, mutta toivottavasti sulla ei hauskaa. Me aiotaan tehdä 4 tai 5 kenttää tähän. Ja sitten, että se saa erilaisia lopetuksia, mitä vaihtoehtoja mä valitsen. No pakko sanoa, että vaikka mä rakesin ja sanoin, että mä inhoan tää peliä ja näin. Kyllä mä... Omalla tavallaan se on hyvä, että peli saa musta negatiivista tunnetta, koska... Silloin se peli on onnistunut jossain. Joko huonolla tavalla tai hyvällä tavalla. Ja tää nyt omalla tavallaan hyvä tavalla, koska mä tykkäsin pelata tätä. Paitsi ne kohdat, missä mä jäin jumiin. Ne oli super puff, mutta muuten tää oli perfekta. Eli saatan ehkä pelatakin koko peliä, kun se tulee julki. Kertokaa teidän mielipiteitä ja menkää ihmeessä kokeilemaan tätä myös itse. Tämä on ilmainen demo, niin kuin silleen, by the way. Muistakaa painaa sitä motti, laittaa peukkuja ylös toisin sanoen. Ja sitten laittaa sitä tilausta ja kelloa päälle. Joka päivä tulee pääosin 2 videota, kiirepäivä 0-1 ja kanavalla on 2500 plus videota. Joten ei ole niin kuin videotonta hetkeä, koska niitä videoita on paljon, joten kattokaa niitä ja tälleen. Bye bye!